Seuraavaksi juniorit 19 sarja. Neljäntenä Toni Mäenpää 241. Kolmanneksi Tuomas Javanainen 225. Toinen Sami Lahtinen 222. Ja juniorit 19 sarjan voittaja 5 heiton erolla Kalle Välkki. Joo, kiitos. Oli hyvä. Ja sitten mä olin... Ei kuulu nyt! Joo, siis mä olin paras näistä huonoista, tai siis jotenkin silleen vähiten huonoa. Kiitos. Neljäntenä Jöran Nordström 255. Kolmantena Jouko Rosenqvist 253, eli 2 henkilöä. Joukokin on palkintojen suuntaan. Toisena Markku Tommi 247. Ja seniorit 50 sarjan voitti Björn Lindholm 234. Seuraavaksi naisten sarja. Kolmas sijoittui Jenni Rantanen 260. Ja toiseksi Jenni Laakso 250. Ja naisten sarjan voittaja Anne Matilainen 228. Tekemyksenä on ollut hyvä. Siitä kotiin 700 kiloa. En mä halua puhua tuon mikrofoniin tai mikäli megafoni. Kokeillaan kuuluuko näin. Kiitos järjestäjille. Kaikki on toiminut erinomaisesti. Hienos radat teillä täällä. Kateeksi käy tätä paikkaa kovastikin. Kiitos kaikille pelaajille, joiden kanssa sain taas pelata. Ja Jennille aplodit voidaan antaa eilisestä aika hienosta kierroksesta. Se oli hyvä palataan asiaan joku päivä jossain radoilla, että harjoitelkaa, niin kaikista meistä tulee parempia aina. Kiitos. Ja seniorit 40 sarja, jossa kolmas sija ratkaistiin sadonlyönnillä. Eli jaetulle 4. sijalle sijoittui Juha Nieminen ja Ari Österlund tuloksella 220.
toinen sija 3 heittoa paremmin, eli 217. Ilkka Tamminen. Sori. Ja seniorit 40-sarjan voittaja tuloksella 208, Kari Vesala. Puhe. Ei varmaan. Haluan kiittää järjestäviä seuroja ja Ernoa hienosta majoituksesta. Kiitos. Oululaista ystävällisiä, kun ne majoittaa sukkia. Sitten avoimen sarjaan. Viidenneksi sijoittui Toni Asikainen 193. Tässäkin sarjassa 3. sija ratkaistiin Sudden Death-väylällä. Yhteistulos 191. 4. Aleksi Herranen. Ja 3. sijoittui Jalle Stuur. Hyvä Jalle. Niin hyvä oli. Viimeisen reillä tasoin. Toiseksi tuloksella 188, eli 3 heittoa edellistä paremmin, Juho Parviainen. Hyvä Juho. Ja avoimen sarjan voittoon yhdessä tuloksella 186, 2 heiton erolla, Joonas Ynönen. Hyvä Joona. Haluan kiittää järjestäjiä hyvistä kisoista ja mun sponsoria Latitude 64. Tää taisi olla siis tässä. Täällä on muutama löytökiekko, mutta kiitos kaikille osaottajille ja toivottavasti vielä jonain päivänä